Merikratoksella on 2 perhekuntoutusyksikköä, vuonna 2018 valmistunut Luotsi Mikkelissä ja vuonna 2020 valmistunut Kajoliedossa. Molemmat yksiköt on suunniteltu perhekuntoutuksen tarpeisiin ja rakennettu sisäilmaturvallisesti. Yksiköissä on 4 kodikasta valmiiksi kalustettua perheasuntoa, joihin on oma sisäänkäynti. Asunnoista on kulku myös yksikön yhteisötiloihin, joissa osa työskentelystä tapahtuu. Asuntoja voidaan tarvittaessa yhdistää, mikä mahdollistaa myös isomman perheen kuntoutusjakson. Ympärivuorokautinen perhekuntoutuksemme on tarkoitettu perheille, jotka tarvitsevat kotiin vietäviä palveluja, vahvempaa tukea tai arvioivaa työskentelyä. Jos perheellä on tarvetta intensiiviseen tukeen vauva-aikana, perhekuntoutukseen voi tulla jo raskauden aikana tai heti vauvan synnyttyä. Perhekuntoutuksella voidaan varmistaa myös riittävä tuki tilanteessa, jossa lapsi on palaamassa kotiin kodin ulkopuolisen sijoituksen jälkeen. Perhekuntoutuksella tuetaan vanhempia rakentamaan sujuvampaa arkea ja löytämään keinoja toimia lasten kanssa arjen pulmallisissa kasvatustilanteissa. Moniammatillisen tiimin toteuttama perhekuntoutustyö on muun muassa perheiden arjen vakauttamista, vanhemmuuden tukemista sekä perheen sisäisten vuorovaikutussuhteiden vahvistamista. Kuntoutusjakson sisältö räätälöidään perheen tuen tarpeiden mukaan yhdessä perheen ja sosiaalityöntekijän kanssa.